PMMP on kappaleen kun esittäjien nimi, artistin nimi, ja kappaleen nimi oli Rakkaalleni. PMMPltä uutta tuotantoa oli tämä. Nyt minun on aika teille sanoa, että kiitoksia hyvästä lähetyksestä. Tämä oli toiseksi viimeinen Massaradion vanhasta studiosta, tai tästä studiosta, mikä muuttuu tuota pikaa vanhaksi, niin lähetys. Ja ensi viikolla sitten on aika hyvästellä tämä paikka meidän kaikkien. Ja sitten otetaan asiaan mukaan monenlaista tekniikkaa, efektejä ja muita ekstroja. Kannattaa olla kuulolla ensi viikolla. 22.9.2012. Minä olin Matias Keskitupa, tämä oli Massaradio, sinä olit hyvä kuulija, kiitän sinua suuresti. Ja nyt käydään kaikki lähetyksen ajankohdat, eli lähetys alkoi 10:50, taustamusiikilla 9:00 normaalisti, virallisesti. Ja silloin oli hienoa meininkiä, vietettiin masanomaa tuntia, se alkoi siinä. Ja muun muassa kuunneltiin hyvää musiikkia ja mitäs muuta. Sitten meillä oli mukana hyviä puheluita, tuli Katoradion Tonille, soitimme ja kyseltiin vähän TV-ohjelmasta, miten he oikein tekivät ton TV-ohjelman, mikä tuli tossa tosiaan TV-stä Maikkarilla vähän ennen lähetystä, ja puhuttiin vähän Anja Niskasen toteutuksesta, miten he toteuttivat sen ohjelman, tai ohjelmaosuuden. Ja sitten meillä oli, mitäs muuta meillä oli? Paikallis- sekä epäpaikallis- uutisia oli meillä. Se oli mukava myös. 10 aikaan uusintana kello 12. Ensimmäinen erikoisen musiikin tunti oli 11 aikaan, kesti 12 asti. Ja ensi viikolla kuullaan tunti. Kuullaan ensi viikolla. Ja silloin on aika lopettaa tämän, sen tunnin osion, mutta sitten kun ollaan uudessa studiossa, niin silloin kuunnellaan tämä ensimmäinen uuden tunnin osio. Ja tähän voit meille jo nyt ehdottaa Massaradion sähköpostiin osoitteeseen massaradio@gmail.com. Uskon, että sieltä vastaan helposti ja otan asiasi harkintaan. Ja se voi olla urheilua, se voi olla mitä vaan, se voi olla sun harrastuspohjalta. Ja ei mitään, koskaan ei tarvitse hävetä sitä, että mä luulen, että osa ihmisistä, ne on kertonut mulle, että mä häpeän sitä, mitä mä teen. Mä en viiti ehdottaa, että koska kumminkaan muut ei harrasta sitä, mitä minä teen. Ei todellakaan, ei noin. Ei todellakaan noin, vaan oma asia aina edelle. Kannattaa ottaa sitä omaa mukaan ehdottomasti. Kiitoksia sinulle tästä lähetyksestä. Minä olin Matias Keskitupa, sinä olit hyvä kuulija ja olette ihania siellä langan toisella puolella. Olkaa ensi viikolla mukana viimeistä kertaa tässä studiossa, tässä studion hengessä, tällä kuumuudessa, mikä tämä onkaan. Tämä on tämän studion henki ja rakastan tätä henkiä tällä hetkellä, koska joudun hyvästelemään tämän heti ensi viikolla. Jos minä en joutuisi hyvästelemään, niin minä vihasin tätä, koska täällä on aina niin kuuma ja pälä muuta vastaavaa, mutta nyt valitettavasti joudun hyvästelemään, mutta uutta studiota kohti. Viimeisenä kappaleena kuunnellaan tässä meidän Massaradion toiseksi viimeisessä lähetyksessämme Jukka Pojan Siideri Pissis, ja tästä se lähtee. Kiitoksia, näkemiin, palataan ensi viikolla kello 21 alkaen normaalisti, ja kotisivut päivittyy viimeistään torstaina kello 20 mennessä, mutta laitoin äsken jo päivittymään noita kotisivuja, että eiköhän ne päivity huomiseen mennessä jo. Joten kannattaa olla kuulla ja facebook.com/massaradio löydät uutta tietoa Massaradion muutosta, jos sitä kenties haluat tietää. Kiitoksia, näkemiin, ja palataan ensi viikolla. Massaradio ja arkiviikon loppu.